tietynlainen veto lähtö niin sanotusti viivalla. On keskusteltu, että mitenkä pyörä ja versus auto, kumpi on nopeampi, ja nyt me testaamme sitä. Eli kaikki katsomaan, olkaa hyvä. Jännitys tihenee. Kumpi on nopeampi? Which one is faster? The bike or the Corvette? Ysi 357 perkele! Voittaja! Wow! Kumpi on nopeampi? Ennätys Jonille. Peppa! Miksi tuohon syttyy Eli olemme punainen? todenneet, että auto on nopeampi kuin pyörä. Aplodeja! Hyvät katsojat!